Tablogia. Kello on 11 ja me ollaan keretty touhuta tuossa pihalla jo aika hyvän aikaa, kuten näitte. Rasmus nukkuu tässä terassilla aamun ensimmäisiä päikkäreitä. Tossa. Ja on nukkunut itse asiassa jo reilu 2 tuntia. Mä tulin tekemään makaronilaatikkoa meille ruuaksi. Mies jäi vielä tuohon pihalle tekemään noita töitä ja mä luulen, että tänään me ollaan aika paljon pihalla, koska on luvannut tosi hyvää ilmaa. Tervetuloa mukaan mun päivään! Oi, kattokaa mikä kirja tuli postissa meille. Mikäs kirja tää on, Nella? Elina ja Sofia. Elina ja Sofia. Elina Sofian uusi kirja. Siis tää kirja on saanut aivan mahtavat arvostelut. Ja me aletaan nyt Nellan kanssa lukeen tätä. Voidaan kertoa teille sitten, mitä oltiin mieltä. Ei varmaan tänään kyllä kereitä saa ja valmiiksi, mutta... Mut mä en oo kerennyt lukea tätä tänne. Nella aloitti jo lukemaan. Mä oon aloittanut ihan tervimpistä. Mä oon lukenut tätä. Ja tosiaan tää kirja on saatu. Kiitos vaan ihan hirveesti. Nyt luettiin sivulle 28 asti, mutta Nellalle tuli sen verran kuuma, että nyt lopetetaan. Jatketaan myöhemmin. Alma taas makaa tuossa auringossa. Sulo pötköttelee siellä. Siinä on vähän lämmin. Siinä on lämmin. Eikö ihana Nella, kun tulee kesä? Pueskeliin. Niin, loppu. Ja sitten mä menen kouluun. Siellä se kattelee. Kello on kuulkaa jo vartti yli 6. Tää päivä on mennyt ihan yhdessä hujauksessa. Ja päivä on niin pitkällä, että Rasmus on käynyt kylvyssä, tai siis minä käytin kylvyssä, jolla on laitettu yöpaita päälle. On ihan ja yökkäri. Tää on kuulkaa kokoa 6-2 ja ei edes ole mitenkään valtavan kokoinen Rasmukselle. Ei ole valtavan kokoinen ja tytöt täällä yrittää ehtiä elokuvaa. Täällä on Kiia ja Nella on tuossa vieressä. Ja Netflixistä koittaan katsella, jos löytyisi joku elokuva, mitä voitaisiin tässä illan päälle vielä katsella. Mennään myös käymään saunassa, kun ollaan tässä nyt oltu pihalla ja tytökki on ollut koko päivän pihalla. Mitä Rasmus? Mitä? No nyt löytyi elokuva. Aletaan katsoa tämmöistä kuin Pikkujalka. Katsotaan, onko tämä hyvä. Ja sinä saat olla menossa mukana. Siellä oli myös yksi. Petteri Kaneeni. Se oli sellainen oikea Petteri Kaneeni. Sähän seuraat tätä kameraakin. Mikä siinä on? No niin, mutta me aletaan täällä herkuttelee Sipsulla ja Lakulla ja aletaan katsoa Pikkujalkaa. Mitä sieltä tuli? Kaapissa jäi tällä. Remix. Onkohan hyviä? On, koska me ollaan syöty tämmösiä. Ollaanko? Kukotetaan tämmösiä, mitkä on paperissa. Turkin pippureita. No äitin lemppareita. Alma. Saatko sä avata tätä? Ei oo sulle. Ja huomenta. Ollaan seuraavassa aamussa. Taas tulee tämmönen 2 päivän vlogi. Täällä Nella pyöräilee ojassa, Alman perässä. Hei Alma. Täällä on aivan mahtava ilma. Kello on varmaan jotain puoli yhdeksän. Ja
Ihana ilma. Ai että. Kello on kohta 9:30 ja meillä on täällä semmoinen suursiivous menossa. Ja meillä on täällä semmoinen kätevä systeemi, että ensin siivottiin yhdessä kaikki tavarat omille paikoilleen ja tytöt laittoi pyykkejä ja siivosivat eteisen. Ja nyt sitten mies imuroi, tytöt menee rättien kaa perästä ja pyyhkii pölyt ja mä tuun viimeisenä ja pesen lattian. Mennään niinku huone kerrallaan, niin tulee niinku tehtyä heti kerralla. Sitten kun on talo siivottu, niin sitten loppupäivän saa tytötkin huijalla menemään ja me miehen kanssa luultavasti tehdään vielä vähän pihatöitä. Heippa! Kello on jo 2:30 ja Rasmus heräs toiselta päikkäreiltä ja me pompitaan tässä sängyn reunalla. Tytöt on pihalla ja mies on tekemässä pihatöitä ja... Minua hieman taas väsyttää. Rasmus nukahti päikkärille ja täällä on tytöillä. Mitä te teette? Suitsia. Suitsia? Mistä sulla on tuo rautalanka? Ainalta haettiin. Okei. Okay. Tässä on eka tällainen ympyrä. Noni. Sitten mitä täällä tähän laittaa. Teillä on täällä oikein tämmönen vähän niinku tämmönen piilomaja. Se onkin piilomaja. Kello on 4 ja mä käväsin näkkiä tässä lähikaupassa. Hoksasin, että meillähän ei ollut mitään ruokaa. Tai siis mies teki aamupäivällä lounaaksi sitä kanakeittoa, oli muuten tosi hyvä. Mutta siitä ei kyllä kaikki syö, niin säästetään se huomiseksi sitten mulle lounaalle. Niin kävin hakemaan vähän grillattavaa. Kello on jo 4:45 ja täällä ollaan menossa taas nukkumaan. Ei kyllä kauan jaksa Rasmus olla hereillä ennen kuin sitten taas uni tulee. Syötiin tossa, ei grillattukaan, koska grilli oli tosi likainen ja mä en jaksanut alkaa siivoon sitä. Mutta uunissa tehtiin makkaraa ja sitten semmosia grillitassuja. Mä en edes muista milloin meillä olisi viimeksi. Mä en edes tiedä, onko meillä lapset koskaan syönyt grillitassuja, mutta nyt ostin. Niin niitä paistettiin pannulla ja sitten vähän italian salaattia ja semmoista. Mutta nyt mä lähden pikkukävelylle tämän ja Alman kanssa.